Arvoisa kisayleisö, Heinolan auto ja traktori JMSM pidetään tänä vuonna ehkäpä yhdellä hienoimmalla moottoriurheilukeskuksella Suomessa. Katsotaan puitteita, rataolosuhteita ja jopa voi sanoa, että tänä kesänä ensimmäistä kesäistä viikonloppua. Osallistujia 331 autoa kuvastaa lajin kohtuu hienoa tilannetta, autoja paljon. Uskon, että tänä viikonloppuna nähdään erittäin tiukkaa kilvan ajamista. Jokkissa on ollut meillä kuuma peruna tuolla nettipalstoilla ja myöskin AKK:ssa tänä keväänä. Meillä ei ole kuin yksi ainut tavoite: pitää luokka elinvoimaisena ja yhtenäisenä. Mitä enemmän meitä on yhdessä tekemässä näitä asioita, sitä suuremmalla todennäköisellä voidaan ajaa kilpaa vielä myös tulevaisuudessa. Niin kuin tässäkin moottoriurheilukeskuksessa me tiedämme, että on isot haasteet ylläpitää tämä kilvan ajaminen. Puhutaan sitten meluista, saasteista ja niin edelleen. Silloin kun nämä asiat tehdään hyvin, meillä on kilpailujärjestelmän mahdollista. Silloin kun meitä on paljon taustalla, meillä on ääntä ja voimaa ajaa lajin etua. Nimenomaan toimia lajin etujärjestönä. Pidemmittä puheitta kaikille kilpailijoille menestystä kilpailuun, järjestäjille tehkää hyvin ja hyvä kilpailu. Kiitos. Tarkkaillaan 1, 2, sunnuntaina 3. on pelissä mukana. Ulkoa tappaana ja tippa siinä sitten onnistutaan, kun tilanne ottamaan hallintaan. No, se oli, kun se näki sen tilanteen, se lähti käsistä poikittain ja sen jälkeen tuolle tilanteelle ei voinut mitään. Leimonen on sitten tuolla pehmeillä. Liimatainen Kirsilä taisi tuossa varmaan pikkusen. Liimatainen ei kertiä, kun Jopleen ja Kirsilä tässä on kertiä. Selkeitä ongelmia. Ongelmia kuljettaja kärjessä. Kauhavalla asusteleva, tarpeeksi ikää omaava, riittävästi jokkisuudessa. Suorittamassa sitä irtiottoa ja kyllä nyt toimii ja varmasti tätä pesulaitteessa on vettä myös, ei riitä, että se on toiminut. Että ne pääsi karkuun nämä. Kilpailija numero 196, mustavalkoinen lippu ja lipun syynä on työntäminen. Ensimmäinen kierros.
Radio, Härmän LVI Tekniikka, Suomen maa-auto, Härmän liikenne, autovaraosa. Kuitenkin. Sami Jokisen eduksi, eli Jokinen kärjessä, Peku Fiatilla on kakkospaikalla edelleen Haukka. Kolmostilassa onkin sitten, ei mitään muutosta vielä tässä vaiheessa, ainakaan Ukala on pystynyt kolmospaikassa pitämään 4. Äsken oli nimittäin pulssi, oli varmaan 180 parhaimmillaan. Odotin koko ajan, että se sateenvarjo tippuu. Se tietysti nupsauttanut rakkaan lajin pariin, niin mikä siinä? Se on ollut se väkilasku. Niin. Se on huljakas harvalaisuus saattajia näin paljon. Lähtenyt noussut kuljettaja. Ei tässä ole mitään hirveätä taistoa saada, kun Ukalalta lähtee vielä laite lapasesta, eli pikkusen pienempää pyttyä kalasteli nyt tuolla Tepulla. Ja sitten tulee viestejäkin. Ja viimeisen pyöreitä.
kumpi lähti, eli Haukka lähti sieltä se 202, eli sillä on Sami Jokinen on nousupaikassa kiinni, Kirsilä Jokinen. Täysin ulottumattomiin kierros ja osia on matkaa maaliin tässä D-finaalissa. Kirsilä ihan selkeästi ottaa varovasti ja se on järkevää. Ei kannata lähteä riskeeraamaan. Se riittää vähän suoralla poltoseen. Ja viimeisiä kaarteita ja kolmospaikalta sitten pyörähdetään, nelospaikalta pyörähdetään ja viitospaikalta myötätunnosta melkein pyörähdetään. Ja sitten siellä nuuhkitaan vähän enemmän ja vähemmän. Voihan nenää ja 3 hammasta siellä varmaan jotakin vähän nyppii. Kirsilä C-finaaliin 202. Heitti riskille ja tuo riskinotto kannatti. Sijoitus on tässä. Jokista nousee ahdistelemaan Röman ja tuo ahdistelu ainakin tässä vaiheessa ei ole tuottanut sen mitään muuta tuottako se, että polkkarin naama on pirkkumainen ja ikkunassa on surkeisen naama. Ensimmäinen tässä vaiheessa, kun pyöreästi 1,5 kierrosta. Tällä hetkellä sijoitustaan yhdellä, eli Oskarin. Ja kilpailu 202, mustavalkoinen lippu syynä päälle ajo. Vaan kuinka käy, saako Römanin vielä kiinni? Nipussa mukana. Hans kattoo nyt ja ykköni kaikkeisiin. Nyt lähti Oskari liikaa ja pääsi nappaamaan auttas. Ja se oli sitä myöten selvää Oskarin kohdalta.
tai sitten ei. Jatko kolmospaikalta lähtee Koskelta Räpylästä, eli kaksikko on tällä hetkellä hyvin turvallisessa tilanteessa. Kirsilän kannalta tilanne näyttää erittäin hyvältä, eli Kirsilä nousee pykälää ylöspäin, nousee B-finaaliin ja B-finaaliin nousee myös 121 Iskon Lahtinen. Kolmanneksi on Petro Rossi. Sitten tulee enemmän ja vähemmän sukupuolen näköisiä laitteita siellä. Eli nelospaikka on tällä hetkellä ilmeisesti Huupposen Hansin kanssa. Eli Huupponen Kirsilä ja Lahtinen. Lahtinen lähtee erittäin hyvin. Tosi hankala tilanne. Eli ja Lampusella lähtee kärkikin paikalta. Voi jumalan pyssymetti mukaan ja Huuppola veikkaisi, että nyt saviseen kaarteeseen ja Räpylästä lähti. Sen sijaan tilanne on hallinnassa. Uusia ei ole Kaitsulla tässä vaiheessa. Kun kakkospaikalla matkaa Tuomen Janni ja hyvät ajolinjat ottaa tuosta tuoli erittäin fiksusti ajateltu. Ja näin sitten yksi on ylitse muiden tässä vaiheessa täysin karanneena muulta porukalta uusia jo Kaitsu. Ja edelleen jatkopaikatta on sitten Kirsilä siellä, eli kakkospaikalla on hakemassa käy sitten sieltä toisella. Kirsilällä käy punkki. Kirsilä kannattaa lopulta, ei kannata lopulta niin päätä peliä. Eli 2-4-3. Äijö ajaa itsensä finaaliin. Ja toinen finaaliin nousi ja päivän päällä. Kyllä se Kirsilä sieltä taannuttiin pitkän matkan kautta. Kirsilä. Anteeksi väärällä Harju Ruoppan ajalla Mäkelä Laitinen. Mä olin ihan väärässä lähdössä. Sori. Nyt jos koskaan on se paikka. Tiukkaa tulee olemaan tuo taisto. Pätkääkään ei anneta periksi. Kirsilä on kärjessä, mutta aivan Kirsilän takaluukussa kiinni 29. Jonkun ajaa takaa. Kirsilälle kun menee ensimmäinen kierros, meneekö sen ajalalle? Siinä peitellään.
hetkellä Kirsilän Heidiä on leikkaista, ei voi ketään Harjukka nousee vielä kolmanneksi. Olipa fantastinen elikkä rajalla ykkönen. Kirsilä ajaa itsensä kakkoseksi ja kolmas